tervetuloa katsomaan uutta ääniraidallista lännen tasoitusvideota. Hevosena mulla on tosiaan taas Flash, kenen kanssa me kisattiin jopa SM-kisoissa länkässä. Saatiin 6. sija, mikä oli vähän ärsyttävää, mutta ensi vuonna sitten uudelleen. Ihan perustapaan tosiaan tähän alkuun otetaan ensin alkulämpät, että saadaan keho lämpimäksi. Ekana me tosiaan alkulämpässä kävellään ihan vaan pitkin kenttää. Tästä meni auto ohi, niin vaihdettiin sitten sen jälkeen suuntaa. Länkässähän askellajit on tosiaan hieman erit kuin perusenkkulajeissa, niin tässä me mennään ns-walkia, mikä on länkän käynti. Oli tässä mulla meni jopa vähän turhaan korkealle omaan makuun, että vois lähteä walkia ihan parantamaan, että se olisi hieman rennomman näköistä. Flashin pää on kuitenkin tosi kivassa asennossa tässä koko ajan kun mennään. Tosin sitäkin voisi hieman laskea. Tässä tehtiinkin tämmönen suunnanvaihto. Ja sitten viimein lähdetäänkin nostamaan länkän ravi eli jogi. Jogissa on siis tosiaan ideana jättää polvet aika alhaalla ja mennään suht hitaasti, että ei ole tosiaankaan yhtä korkea liike kuin normaalisti ravissa. Varsinkin tässä kääntäessä tuntuu, että jaloilla on vielä vähän haparointia, että ne ei ole ihan yhtä semmoisessa asennossa, missä mä haluaisin, että ne on. Ja tässä ehkä lonkkaa vähän turhan matalalla jopa, mutta ihan ok näköistä menoa. Sitten otettiinkin mukaan ensimmäinen seis, joka näytti aika mukavalta. Ja totta kai taputukset Flashille, kun menee niin kiltisti. Ja sitten viimein lähdettiin ottamaan loop mukaan. Loop on siis länkään laukka, missä taas kerran hevonen, että polvet pysyy matalalla. Välillä mulle tulee tuomareilta aina palautetta, että mun loop on turhan nopea. Mutta mä itse tykkään sen pitää vähän normaalia nopeampana. Musta se liian hidas loop vie sen liikkeen rentouden pois siitä. Joten pidetään vähän vauhtia yllä Flashin kanssa tässä loopia mennessä. Sitten otettiinkin jo seis. Tää oli ehkä vähän turhan nopea liikkeinen seis, että olisi voinut ottaa askeleet vähän pidemmälle. Ja lähdettiin jatkamaan sitten valkissa eteenpäin. Tässä kohtaa tää mun kamera kanssa vähän liikkuu, mutta eipä se tunnu ketään haittaavan. Ja tässä me otettiinkin walkista looppiin nosto, mikä meni aika hyvin. Tämä tosiaan oikean jalan loop tuntuu mulla olevan hieman huonompi, kuten tuossa huomasitte, otinkin tommoisen pienen laukan vaihtoon saadakseen mun jalat menemään oikein. Mutta vaikeaa menemällä opitaan paremmin. Tää on tosi jäykän näköistä mulla, mitä mä haluaisin ehdottomasti parantaa, että saadaan mahdollisimman rentoa, mutta silti kontrolloitua. Sitten taas otettiin seis, mikä oli ehdottomasti liian energinen, että näytti melkein enemmän säikähdykseltä, mutta ihan mukavasti ne jalat siinä asettui. Sitten vaihtuikin kuvakulma ja saatte hieman selästä käsin videota. Harvemmin kuvaan selästä käsin, mutta tää on ihan hauska tämmönen pieni pätkä. Tässä mentiin tosiaan ensin loopia ja sitten mentiin walkkiin. Tässä kohtaa Flash näki tuolla pusikossa jotain ja sitä vähän ihmeteltiin, mutta reippaasti jatkettiin taas matkaa. Nämä ratsastuspätkät mulla tuli tosiaan kuvattua jo ennen SM-kisoja, niin tässä yritettiin Flashin kanssa muistella, miten se Western Horsemanshipin rata menee. Ja jotkut pyöräilijät oli siinä vähän sivussa, niin niistä lähti vähän ääntä, mutta lähdettiin tässä liikkeelle muistelemaan, että miten rata menee. Ja ihan hyvin toi jogipätkä tulee ja sit mä unohdin, että mihin suuntaan mun täytyy tehdä käännös. Kuumahan siinä tuli ja
kuppari pois päältä ja pieni pose and break. Sitten taas liikkeelle ja otimme suoraan loukun. Ihan hyvältä näyttää. Hieman jäykkää vielä on, mutta erittäin kontrolloitua, mistä mä tykkään. Tässä kohtaa flashin päällä on tosi hyvä asento noissa laukanvaihdoissa ja näillä käännöksilläkin. Sitten tosi äkillinen seis, mikä jäi oikein puolikkaaksi käytännössä, että hirveän hyvän näköinen ei ollut, mutta aina pitää muistaa kiittää. Sitten tullaankin jogissa, mitä me yritettiin mennä lisättyä. Se tuntui tosi vaikealta, mutta kyllähän sitten lähti lopulta onnistumaan. Hienosti Flash aina kuuntelee. Sitten tähän loppuun tultiin tämmöstä hauskempaa liikettä, mikä vähän niinku sekoitus laukanvaihtoa takaosakäännöstä, mutta Flash niistä oikein nauttii, niin pari niitä mentiin. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muista tykätä ja tilata kanava. Ensi videossa taas nähdään.